Tere, kuitas läheb? Mä olen Jarkko ja tänään mä ajattelin tehdä tällaisen videon tästä mun autossa, että kuinka paljon kyttet tää sööp. Auto on siis, luottamme. Auto on siis sellainen. Dacia. Auto on Dacia Logan MCV ja missä muut? Aasta 2018 0,9 litrinen bensiinikkas. Ja vaatamme paljon söö kyttus. Praiku läpisöit on 176 000. Ja niin. Se on se, kun näyttää, ei, se ei ole se. Se on se, missä näyttää paljon kyttet söö. Et siitä vaatamme. Mulla saa kyttövartsi otsaan. Söitän siitä Imovere Alexelaa. Siellä vaattamme. Ja mä yttäisin panen täällä on tällainen eko. Panemme ekomoden töölle. Siis vaattamme missä juhtuu. Start stop tööttää. Kannan vaattasin, et niin. Hakkaamme söitmään. Ja tavalliselt mä söitän, mä olen praegu suut lähetellä Arukylään. Tavalliselt mä söitän Arukylästä Tallinn-Tartu maanteelle ja siitä jatkan etasi Viljantissa. Aga tänään mä ajattelin, mä en lähde sinne kiirteelle. Mä en lähde kiirteelle söittää, että siellä lähdet kyttet rohkeammin. Mä ajattelin, että söitän täältä siitä teisessä kohdassa, kun mä olen kunnakin paremmin söitnut suht mittu korta. Niin. Söitämme ekonomisesti. Et niin. Panen telefoni erään ja vaattamme etasi hiljem. Niin, ja vaatamme paljon olemme praiku söitnut. Praiku 40 kilometrit olemme söitnut ja praiku näyttää 5,1 litriä. 5,1 litriä. Et niin. Vaikka hea. Siinä söitämme nyt. Ja sitä mun oli vajaa yhteyttä, että mulla on praiku lamellirehvit. Ja väliä se on aika tuulinen. Et ei ole enää kuin kaikki paremmat valikkot praiku. Suverehvit eka peaks natuke vähemmikka kyttes minemään. Aga no, vaatamme natuke etasi, missä juhtuu. Kohe varsti lähdemme kiirteelle. Kiirteelle mäos olemme. Et niin, Tarttupuoleen. Praiku olemme söinyt 56,2 ja mistä oli ikkaveilla oli 5,1 litriä 100 kilometriä, kuin vaattasin. Kiirteellä on praiku. 100 on kiiruspiiran. Ja. Niin, söitämme siis 100. Nattuke cheatin sest nähnyt. Kihuttasin kaasi pöhjäs. Kaas pöhjää. Selkä. Se on nattukin rohkeam kyttet. Ja nyt olemme siinä. Et niin. Vaattamme siis etasi vielä. Mä arvan ennen sitä Alexelat jälleen filmin vaattamme. Aika siinä autossa asiassa kun vajuttat on se ekomoodi tööllä. Siis kun vajuttat kaasipetaali täitsä pöhjää. Siis se läheb ylittää selle ära. Et siis turbo tööttää ka täitsä kovalla surveella ja no kõik töötab nii nagu tavaliselt. Aga no, vaatame mis tää näyttää meille. 5,2 litriä. Joo, kohe läks rohkemaks. Aga no, vaatame edasi. Nii. Alexela tegelikult paistab ju sealt eest. Aga vaatame.
76 kilometriä sõidetud ja 4, läheme uuesti siihen. 76,6 kilometriä sõidetud, 4,2 liitriä kytteet kasutatud ja 5,1 liitriä 100 kilometriä. Väga hea. Keegi näyttää tulesit ka siinä, että äkkiä siellä on politsei või avarii kuskil. Ei tea. Vaatame. Aga nii. Alexela paistab jo sealt. Ja ma arvaan, et see aitab see video nüüd selles korras. Et suht vähe sööb kütust. 5,1 liitri 100 kilomeetri. Suvel läheb veel natuke vähem. Aga noh, nii.